Japanissa, niin siellähän ei saa niitä ampua, mutta... Ne on Japanissa silloin niin kuin rauhoitettu ne kaurit. Siellä on sitten niin apinoita ja kaikkea semmoista, että ei se ihan niin kivaa ole siellä oikein asu. Siellä on niitä, siellä kuumissa lähteessä oli nää, kun ne hoksasit, ne niin voi mennä kylmyyn. Joo. Siellä on, ne on näyttänyt sitä kuvaa aivan jatkuvasti niin kuin joka paikassa on niin kuin semmoinen niin oikein turistivaltio, että menee katsoa niitä siellä tuota. Mutta mä oon Japanissa käynyt koskaan, mutta mulla on ollut japanilainen kirjakaveri silloin, kun mä koulua kävin. Mm-hmm. Se oli tosi jännä juttu, että tuota, sit kun mä tulin kotiin tänne, valokuvat. Sitten mä olin lähettänyt siihen japanilaisen